Hei kaikki, mun nimi on Anna Muuri, mä oon johtava asiantuntija monimuotoiset perheet -verkostosta. Ja tällä kertaa meillä on aiheena erilaiset sukupuolet. Mä oon otsikoinut tämän lyhyehkön verkkoluentoni erilaisia sukupuolia, monia tapoja olla minä. Mä ajattelin, että aloitetaan semmoisesta käsitteestä kuin sukupuolen moninaisuus. Sukupuolen moninaisuus on siitä hauska käsite, että sillä voidaan tarkoittaa aika monia asioita. Tämänhetkisessä keskustelussa sillä yleensä viitataan semmoiseen tilanteeseen, jossa lapsi, nuori tai aikuinen ilmentää sukupuolta jotenkin muuten kuin mitä me ajatellaan, että niin sanotusti normaalisti ilmentäisi. Eli vaikka niin kuin joku poika on tosi tyttömäinen tai joku tyttö on tosi poikamainen tai joku on tosi androgyyni, on jotenkin niin kuin siellä sukupuolten välillä. Mutta varsinaisesti tällä sukupuolten moninaisuudella voi ajatella myös sitä, että meillä kaikilla on omia tapojamme, omanlaisiamme tapoja ilmentää sukupuolta. Me jokainen ollaan sukupuolta vähän erilaisella tavalla, ja se varianssi on aika laaja. Ja oikeastaan se, että niin kuin, mitä se käytännössä oikeasti silleen pohjimmiltaan on, että joku on oikeasti mies tai oikeasti nainen, niin sitten kun sitä lähtee vähän kaivelemaan, niin se voi oikein olla niin kuin yllättävän vaikea määritellä. Ja siksi mä ajattelen jotenkin itse, että kun me ajatellaan sukupuolta, niin semmoinen ajatus semmoisesta spektristä on musta ihan niin kuin käypä ja käytännössäkin toimiva. Et ajatellaan, että ihminen nyt on sukupuolta omalla tavallaan, ja jokainen ilmentää sitä jollain tavalla, mutta niin kuin, se, että millä tavalla se ilmentää sitä, niin se on niin kuin loputtoman kiinnostavaa ja suuren uteliaisuuden kohde. Mutta tänään, kun mä puhun sukupuolen moninaisuudesta, niin mä viittaan enimmäkseen kyllä siihen, että mitä sitten, kun lapsi tai nuori ilmentää sukupuolta jollain muulla tavalla kuin miten ehkä ympäristö olettaisi, että hän sitä ilmentää. Tässä mielessä ja tällä määritelmällä sukupuolen moninaisuus on aika yleistä, itse asiassa yllättävänkin yleistä. Suomessa tehtiin kouluterveyskysely vuonna 2017, joka oli ensimmäinen kouluterveyskysely, jossa tätä kysyttiin, että niin kuin mikä on sukupuolesi. Ja yli 5% kaikista vastaajista kertoi sukupuolekseen jonkun muun kuin mikä hänen syntymässään oli määritelty. Eli 5%, se on ihan valtavasti. Vastaavassa tutkimuksessa Hollannissa lapsilta ja nuorilta oli kysytty, että toivooko he, että heidän kehonsa olisi jonkun toisenlainen kuin mitä syntymässä on niin kuin määritellyt tai mitä heillä on syntymässä annettu. Ja vastaajista 10% toivoi, että heidän kehonsa olisi jotain toista sukupuolta kuin mihin he on syntynyt. Sekin on ihan, niin kuin, aivan käsittämätön määrä. Vastaavia tuloksia on saatu myös tilanteista, joista vanhemmilta on kysytty, että kuinka suuri osa heidän päiväkoti-ikäisistä lapsista ilmentää jonkun toisen sukupuolen piirteitä. Et siinäkin ne lukumäärät on semmoista 10% ja 10-11%. Tytöillä ja pojilla aika saman verran. Yhdysvaltalaistutkimuksessa on puolestaan vuodet 2012 katsottu, että kuinka moni ihminen sanoo olevansa niin kuin trans- tai muun sukupuolisia, tai kuinka moni laittaa itseänsä siihen määritelmään. Ja sielläkin on saatu semmoinen 5% kaikista. Ja tämä on aikuisille tehty tutkimus, eli niin kuin tässä on ihan niin kuin, sitten ihmiset sosiaalistuneet siihen sukupuoleen, jota kokevat ilmentämänsä. Eli toisin sanoen tämä on yllättävän laaja ilmiö siihen nähden, että miten vähän siitä on puhuttu ennen kuin aivan viime aikoina. Mä ajattelin käydä muutaman käsitteen läpi tässä. Kun puhutaan näistä niin kuin erilaisista käsitteistä, niin on tosi tärkeää muistaa se, että nämä liikkuu koko ajan. Että ihmiset niin kuin nimittää itseään tosi monilla erilaisilla tavoilla tai puhuu sukupuolesta tosi erilaisilla tavoilla. Esimerkiksi kun mä aloitin tämän mun luennoitsijan homman tuossa niin kuin 7-8 vuotta sitten, niin kukaan ei vielä puhunut muun sukupuolisista mitään. Mutta nyt yhtäkkiä muun sukupuolisia on aivan kaikkialla. Että niin kuin, että niitä käsitteitä vaan tulee uusia ja niitä ikään kuin otetaan käyttöön uusia sitä mukaan, kun löytyy erilaisia tapoja niin kuin identifioitua tai erilaisia sanoja, jotka kuvaa jotain omaa kokemusta. Musta sanojen mukaan tuleminen on hieno asia, koska mitä enemmän ihmisillä on sanoja
kuvata sitä omaa kokemustaan, niin sen enemmän he ymmärtää, että he ei ole yksin maailmankaikkeudessa. Tosi monelle sukupuolivähemmistöön kuuluvalle tai sukupuolen moninaisuutta ilmentävälle lapselle tai nuorelle, niin se kokemus on kuitenkin ollut se, että kukaan muu ei ole semmoinen kuin mä. Että mä oon ainoa maailmassa, joka ei haluakaan olla poika tai ei haluakaan olla tyttö tai haluakin olla jotain muuta. Ja sitten sitä mukaan, kun näitä niinku sanoja löytyy ja niitä ilmaisuja löytyy ja sitä niinku omaa itseään pystyy kuvaamaan erilaisilla käsitteillä, niin löytyy ehkä myös sellainen tietoisuus siihen, että hei, että maailmassa on muita kuin mä. Ja maailmassa voi oikeasti olla hyvä elää sellaisena kuin mä. Ja sehän on tosi tärkeä asia. Mutta niihin käsitteisiin. Tärkeä käsite sukupuolivähemmistöistä puhuttaessa on transsukupuolisuus. Sillä tarkoitetaan sitä, että ihminen kokee olevansa vastakkaista sukupuolta kuin mihin hänet on syntymässä ja määritelty. Esimerkiksi tyttö, joka sitten aikuistuttuaan korjaa sukupuolensa mieheksi. Tai poika, joka aikuistuttuaan korjaa sukupuolensa naiseksi. Ja tähän transsukupuolisuuteen liittyy sellainen asia kuin sukupuolen korjausprosessi. Monet puhuu harhaanjohtavasti sukupuolen vaihtamisesta. Se on monien mielestä aika loukkaava termi, koska se ihminen ei varsinaisesti vaihda sukupuolta, vaan se on aina kokenut olevansa sitä jotakin sukupuolta ja sitten hän korjaa ikään kuin kehonsa vastaamaan sitä niin kuin itsemäärittelyään ja sen takia puhutaan korjaamisesta. Mutta taas kerran tämä on terminologia, joka on välillä vähän vaikea muistaa ja miten päin se meni ja mitä sai sanoa ja mitä ei saanut sanoa, niin näissäkin asioissa aina olennaista kuunnelkaa, miten ihminen itse puhuu ja niin kun jos ette tiedä, niin kysyminen on aina ihan hyvä vaihtoehto. Hei, mä oon kuullut, että siihen liittyy tämmöinen joku prosessi, mutta sillä oli joku nimi, miksi sitä kutsutaan sitä prosessia? Helppo kysymys, ihminen todennäköisesti vastaa siihen tosi mielellään. Ja sitten vältätte sen, että käytätte vahingossa väärää käsitettä. No, transsukupuolisuus on siis semmoinen ikään kuin vähän niin kuin tavallisin muoto tästä sukupuolen moninaisuudesta, että hyvin monet ihmiset korjaavat sukupuolensa joko miehestä naiseksi tai naisesta mieheksi. No sitten on toinen ilmiö, joka ei oikeastaan liity tähän transsukupuolisuuteen juuri mitenkään, ja se on intersukupuolisuus. Ja se sitten puolestaan tarkoittaa, että sen muotoja on runsaasti semmoinen niin kuin 400 eri muotoa tunnistetaan intersukupuolisuudesta. Ja se on siis tilanne, jossa lapsi syntyy siten, että ei voida määritellä suoraan joko niin kuin genitaalien tai kromosomien perusteella, että mitä sukupuolta hän on. Vaan hän on niin kuin jotain siltä väliltä. Näitä lapsia syntyy yllättävän paljon. Jos Down-lapsia syntyy noin niin kuin 0,5%, niin intersukupuolisia syntyy sitten 0,25%, eli niin kuin suunnilleen puolet siitä määrästä, mitä syntyy Down-syndroomaisia lapsia. Ja näitä ilmiöitä tunnetaan valitettavan huonosti. Ja sen takia monet intersukupuoliset lapset voi olla aika hämillään sen kanssa. Että heillä voi olla esimerkiksi sellainen tilanne, että no ihan päiväkodin arjessa konkreettisesti, että pissa ei tulekaan sieltä, mistä pissan pitäisi tulla. Että henkilöllä on pippeli, mutta niin kuin pissa tulee sieltä jostain niin kuin eri aukosta. Ja tämmöiset asiat tietenkin niin kuin, voi hämmentää lasta, kun hän katsoo siellä niin kuin ensimmäistä kertaa varmaan päiväkodissa pääsee niin kuin muiden lasten ympäristöön. Tai, niin kuin, tai se voi aiheuttaa semmoista niin kuin huolta, että onko minussa kaikki ok, ja se voi aiheuttaa toki huolta myös vanhemmille. Ja tässä niin kuin olennaista varhaiskasvatuksen tai niin kuin koulun henkilökunnan kannalta on se, että okei, että mitä luontevammin te pystytte suhtautumaan näihin asioihin, sen luontevammin te opetatte myös sen lapsen suhtautumaan niihin. Mitä vähemmän te kauhistelette jotain genitaaleihin liittyvää asiaa, sen vähemmän se lapsikaan oppii sitä kauhistelemaan, tai sen lapsen kaverit siellä samassa ryhmässä. Eli toisin sanoen, mitä paremmin te pystytte ottamaan tämän niin kuin haltuun, keskustelemaan vanhempien kanssa, rauhoittelemaan sitä tilannetta ja olemaan sieltä, että okei, että niin kuin tämä on tämmöistä, tämän kanssa ollaan ja eletään, niin sen paremmin se lapsi myös oppii sitten hyväksymään itsensä sellaisena kuin se on. Okei, intersukupuolisuus yksi kokonaisryhmä erilaisia tilanteita. No sitten muun sukupuolisuus on juurikin, kuten tuossa äsken mainitsin, niin käsite, joka on ihan viime aikoina alkanut yleistyä huomattavasti. Ja sillä tarkoitetaan tilannetta, jossa henkilö ei koe identifioituvansa ei naiseksi eikä mieheksi, vaan on jotain siltä väliltä jotain muuta. Jotain, mitä hän ei halua niin kuin suoraan sitoa naiseuteen eikä mieheyteen. Yleensä itsemääritteli
tila ja tota, yleensä niille ihmisille, jotka itsensä sellaiseksi määrittelevät, niin myös hyvin tärkeä identifikaatio, että silloin on myös niin kuin hyvä muistaa, että vaikkapa jos lapsen synnyttänyt henkilö on sanonut olevansa muun sukupuolinen, niin häntä ei sitten ehkä sovi suoraan kutsua äidiksi tai vastaavasti lapsen siittänyt henkilö, joka on muun sukupuolinen, niin hän voi loukkaantua, jos hän sanotaan isäksi. Että heiltäkin voisi ihan kysyä, että hei, mitä te käytätte niin kuin vanhemmuusnimikkeitä. Ja sitten tota, sit he yleensä kertoo. Ja he on yleensä miettinyt sen asian jo melko hyvin valmiiksi. Sitten on ilmiö, jonka nimi on sukupuolettomuus, joka eroaa siitä muun sukupuolisuudesta sillä lailla, että sukupuoleton ihminen ei koe kuuluvansa mihinkään sukupuoleen. Ei siis ole niin kuin, muun sukupuolinen ei ole mies eikä nainen, vaan ihan vaan silleen, että minulla ei ole sukupuolta. Ja tämä on semmoinen käsite, joka on ihan hyvä vaan niin kuin tunnistaa, että tällainenkin ilmiö on olemassa. Käsite, joka tulee vastaan monissa tilanteissa nykypäivänä, on semmoinen kuin cis-sukupuolisuus, kirjoitetaan cis, latinan sanasta cis samalla puolella. Ja cis-sukupuolisuus on, siis sillä tarkoitetaan ikään kuin sitä normaalia, eli toisin sanoen sitä, että niin kuin, henkilö on syntynyt tytön ruumiiseen, kokee olevansa tyttö ja kasvaa naiseksi. Niin se, niin kuin, tavallaan, se, mikä me oletetaan ikään kuin ihmisen kehityskuluksi, niin siis sitä kutsutaan cis-sukupuolisuudeksi. Ihan samalla kuin seksuaalisuuksien osalta, jossa homoseksuaalisuus käsitteenä keksittiin noin niin kuin 20-30 vuotta ennen heteroseksuaalisuutta käsitteenä, niin samalla tavalla niin kuin transpuolella myös niin kuin transsukupuolisuus on kehitetty noin niin kuin, useita vuosikymmeniä ennen tätä cis-sukupuolisuuskäsitettä, koska ei vaan ollut tarvetta sille sanalle, joka kuvaa sitä normia, koska se on ollut niin pitkään oletus. Ja, tota, ja sitten yhtäkkiä kun huomataan, että hei, tälle ei ole mitään sanaa, niin sitten semmoinen pitää kehittää. Niin tässä on sitten kehitetty ja se on tämä. Sitten on ihan hyvä tietää, että monet puhuu myös translapsista ja nuorista. Eli silloin kun lapsi ilmentää tavalla tai toisella sukupuoltaan eri tavoin kuin oletettu, niin silloin voi olla niin kuin, voi vanhemmat esimerkiksi puhua, että mulla on tämmöinen translapsi. Ja silloin tarkoittaa sitä, että lapsi, joka on syntymässä määritelty tytöksi, niin haluakin olla poika tai ilmentääkin sitten niin kuin pojan sukupuolta tai toisinpäin. Ja näille ihmisille on myös oma yhdistys, josta sitten tuossa myöhemmin kerron. Eikö se ole kuitenkin niin, että trans on myös diagnoosi, eli siis siinä mielessä ammattilaiset pitäisi varoa puhumassa translapsista tai nuorista. Et tavallaan ei saa leimata tai diagnosoida kuitenkaan, koska sitten se ilmentäminen voi muuttua matkan varrella. Ja... Joo, trans on diagnoosi. Joillekin lapsille tai nuorille se on hirveän tärkeää, että he kokee sen, niin kuin, että he saa ottaa sen nimikkeen käyttöön. Ammattilaisen kannattaa ehkä varoa käyttämästä sitä oma-aloitteisesti, mutta sit jos käyttää sitä silleen, että vanhemmat on ensin käyttäneet sitä ja vanhemmat niin kuin määrittelee lapsensa sillä tavalla, niin sit se on ammattilaisenkin puolesta ihan ok. Et kyllä niin kuin moni esimerkiksi transsukupuolinen puhuu itsestään transsukupuolisesta puolisena ilman, että heillä on niin kuin virallista transdiagnoosia. On... Mutta ehkä vähän varovaisesti vaikkapa asiakirjoihin tämmöisiä. Kyllä, joo siis siinä kohtaa kun kirjoitetaan vaikka varhaiskasvatussuunnitelmaa, niin se, että sinne kirjoittaa, että kyseessä on translapsi, niin sen voi ehkä jättää tekemättä. Mutta sen sijaan sinne varhaiskasvatussuunnitelmaan voi hyvinkin kirjoittaa sen, että millä nimellä se lapsi toivoo itseään kutsuttavan ja minkä sukupuoliseen ryhmään hän toivoo itsensä laitettavan. Eli siinä kohtaa kun niin kuin, vaikkapa Janitaksi ristitty lapsi niin kuin ilmoittaa, että nimeni on Eemeli ja minä olen sitten tuolla poikien ryhmässä pelaamassa jalkapalloa, niin sitten on ihan tosi hyvä, jos varhaiskasvatuksessa voidaan myös niin kuin siirtää sitä tietoa, että hei, että tässä on Eemeli ja hän pelaa sitten jalkapalloa, että hän ei ole Janita ja hän ei niin kuin leikin nukeilla. Siis tämän tyyppisiä niin kuin stereotyyppisesti, jos mennään, mutta niin kuin, joo, on totta, että se transdiagnoosin huomioiminen tai niin kuin se, siihen viittaaminen asiakirjoissa ei ole välttämättä niin kuin viisasta. Kyllä. Muutamia asioita, mitkä mä haluaisin nostaa esiin, jotka on tärkeä tietää, on ensinnäkin se, että lapsuudessa tai nuoruudessa ilmennetyllä sukupuolella ei ole suoraa yhteyttä aikuisuuden sukupuoleen tai seksuaali-identiteettiin. On todettu, että monet sellaiset, etenkin pojat, jotka ilmentää
lapsuudessaan feminiinisiä piirteitä, niin heistä kasvaa isona joko homoja tai sit niin kuin transsukupuolisia, mutta tästäkin joukosta iso osa on semmoisia, joista ei kasva homoja eikä transsukupuolisia, vaan he on sit niin kuin, heistä kasvaa ihan cis-heteromiehiä. Eli toinen sanoi siitä, että, niin kuin, että jos lapsi ilmentää sukupuolta jollain tavalla, niin siitä ei vielä voi päätellä, että mikä hänestä isona tulee, ei suuntaan eikä toiseen. Se on siksi tärkeä tiedostaa, että usein vanhemmat saattaa ajatella, tai yhteiskunta saattaa ajatella, että jos me ei vaan niin kuin jotenkin ruokita tätä käytöstä, niin kyllä se siitä sitten normalisoituu. Mutta, ja tämä on se toinen asia, mikä on mun mielestä tärkeää tietää, sukupuolta ei voi kasvattaa pois ihmisestä. Eli toisin sanoen, jos lapsi kokee itsensä toista sukupuolta olevaksi kuin mitä hänelle on syntymässä määritelty, niin se ei ole semmoinen piirre, joka poistuu siitä lapsesta jotenkin niin kuin kasvattamalla se pois, tai niin kuin kitkemällä se, tai yrittämällä ilmaista, että tämä on nyt ei-toivottua käytöstä, vaan se niin kuin aikuisten tai ympäristön taholta tuleva tuomio, niin se aiheuttaa ensinnäkin peittelyä, se aiheuttaa pelkoa ja se aiheuttaa häpeää. Tosi monella tämän päivän nuorella aikuisella tai aikuisella transihmisellä on ihan tosi pahoja traumoja lapsuudestaan ja nuoruudestaan siitä, että he on joutunut kitkemään itsestään pois tämän ikään kuin poikkeavan sukupuolikäytöksen. Ja se on heistä yritetty kitkeä monella erilaisella tavalla, esimerkiksi väkivalloin tai huutamalla tai tuomitsemalla voimakkaasti tai kertomalla, että se on perversia ja väärin. Ja tämä ei aiheuta mitään muuta sille lapselle kuin traumoja ja niin kuin huonompaa itsetuntoa ja kokemus siitä, että hän ei kelpaa. Sen sijaan, että yrittäisi kasvattaa lapsesta pois jotakin tiettyä sukupuolikäyttäytymistä, niin kaikista tähdellisintä on se, että se lapsi saisi oikeasti niin kuin kokea, että se miten hän ilmentää sukupuolta, niin se on just hyvä. Ja sitten kun hän saa sen kokemuksen, niin sitten kasvopa hänestä isona sitten niin kuin hetero, tai homo, tai cis, tai trans, tai muun sukupuolinen, tai mitä ikinä, niin hänestä todennäköisesti kasvaa hirveän paljon tasapainoisempi ja onnellisempi sellainen kuin mitä hänestä on kasvamassa. Kuin jos hänestä yritetään kitkeä jotain niin sanotusti ei-toivottuja piirteitä. Ja tämä on semmoinen asia, missä teillä kasvattajina on ihan todella hyvä paikka olla myös vanhemmille tukena. Koska nämä tilanteet voi olla myös vanhemmille raskaita ja ne voi olla vanhemmille vaikeita. Että hei, että mitä nyt kun tämä mun niin kuin, poikani, josta mä kuvittelen, että tulee seuraava niin kuin Cristiano Ronaldo, niin se haluaakin vaan niin kuin leikkiä tyttömäisiä asioita ja se haluaa kasvattaa pitkän tukan ja se haluaa, että sille laitetaan kynsilakkaa ja se haluaa käyttää hameita. Että miten mä hanskaan tämän? Niin siinä kohtaa, kun te ikään kuin varhaiskasvatuksen tai niin kuin koulutuksen ammattilaisina niin pystytte olemaan siinä sille lunkisti ja tukemaan niitä vanhempia siinä tilanteessa, niin se saattaa synnyttää sen lapsen kannalta äärettömän paljon paremman tilanteen kuin jos se ikään kuin tuomitsevuus tulisi aivan kaikkialta tai jos kukaan ei oikein tiedä, että miten tässä lasten kanssa pitäisi olla. On kolmas asia, joka on tärkeä tiedostaa, on se, että monet lapset myös niin kuin kokeilee ja ihmettelee sukupuolta silloin, kun ne on pieniä. Et ne koittaa erilaisia juttuja tai niillä on sellaisia kausia tai vaiheita, jolloin ne vaikka niin kuin, haluaa leikkiä rajumpia leikkejä, ja sitten ne haluaa leikkiä välillä hoivaavampia leikkejä, ja sitten ne haluaa niin kuin välillä kokeilla jotain vaatteita, ja jollain saattaa olla semmoinen kausi, että se vaikka niin kuin haluaa kasvattaa tukkaansa tosi paljon, ja sitten yhtäkkiä se leikkaa sen lyhyeksi, tai joku haluaa jatkuvasti kiipeillä paikkoihin, ja sitten se niin kuin, sit jossain kohtaa se ilmoittaa, että nyt mä en halua kiivetä enää mihinkään. Lapsilla tulee näitä niin kuin erilaisia kausia ja kokeiluja, ja mitä luontevammin niihin pystyy suhtautumaan, niin sen enemmän myös antaa tilaa sille, että ihminen voi aidosti kasvaa semmoiseksi kuin mitä se on. Myös silloin, kun ne kokeilut saattaa noin aikuisnäkökulmasta olla vähän semmoisia kulmakarvan kohottavia asioita. Et niin kun, et tässäkin se ikään kuin, että mitä lunkimpi pystyy itse olemaan, niin sen paremmin ne lapset ja nuoret siihen omaan identiteettiinsä ja omaan turvalliseen sukupuolen ilmaisuunsa kasvaa. Olisiko se, Raisi täältä huutelee takaa, olisiko se Anna sillä tavalla, että jokainen lapsi tarvitsee kovasti sitä, että kokee olevansa hyväksytty. Ja nyt kun tässä on näitä monia luokkia ja termejä opiskeltu, niin toisaalta ne ei ole niin tärkeitä, koska se voi vaihtella se, mitä
miten ihminen kokee itsensä ja se, että ei leimata vaan hyväksytään, niin kuin lähdetään siitä. Just näin, ja kuunnellaan, että mikä sen lapsen oma kokemus on. Siis jotenkin se, että, niin kuin, että kun lapsi ilmaisee, että hän haluaisi olla jotakin, oli se sitten niin kuin lentokapteeni tai oli se sitten niin kuin poika tai oli se vaikkapa sairaanhoitaja, niin se, että miten aikuiset pystyy ottamaan vastaan sen lapsen toiveen tai sen niin kuin lapsen sen hetkisen olemuksen, niin siinä on se avain. Siinä on se avain just siihen, että se lapsi kaipaa sitä turvallista tapaa ja vahvistusta sille, että mitä hän on ja niin kuin hyväksytäänkö hänet semmoisena kuin hän on. Tähän liittyen voi kertoa, mutta kun mun vanhempi lapseni oli päiväkodissa, niin hän oli semmoinen kaveri, jonka kanssa hän leikki joka päivä. Ja sitten tämä kaveri tiesi, että mun lapsella on kaksi äitiä. Ja hänelle tämä oli silleen mielenkiintoinen asia. Mutta yksi päivä hän tuli, kun mä olin viemässä mun lasta sinne päiväkotiin, hän tuli siihen ovelle ja hän katsoi mua. Kädet puuskaa katsoi mua tiukasti, oli silleen, että mulla on 5 isää. Sitten jaha, selvä. Hetken aikaa mietin, että okei, että miten mä suhtaudun tähän, että okei, että, niin kuin, että mä voisin sanoa, että hei, mä tiedän, että sulla on yksi isä, mä tunnen sen, se on kyllä ihan niin kuin komia mies, mutta ei sitä 5 ole, sitä on kyllä 1. Ja jotenkin siinä kohtaa sitten niin kuin tyrmätä sen lapsen ajatuksen siitä, että hänellä on 5 isää. Tai sitten mä voin ottaa hänen toiveensa vakavasti semmoisena, kun se nyt siinä ilmeni, ja niin kuin jotenkin yrittää ottaa selvää, että miksi hänellä nyt tuli tämmöinen ajatus, että hänellä on 5 isää. No mä sitten niinku siinä hetken pähkäytynä olin silleen, että jaha, no, mutta sehän on tosi hyvä asia. Se varmaan tarkoittaa, että sä saat tosi paljon joululahjoja. Niin saankin, se lapsi sanoi. Ja sen jälkeen se lähti siitä tyytyväisenä menemään, koska se oli saanut vahvistukseen silleen, että okei, että tänään hän oli semmoinen fiilis, että hänellä on 5 isää. Ja se oli ihan ok. Ja mä ajattelin, että toi ei maksanut mulle mitään. Se, että, niinku, että mä vahvistan sen lapsen sen hetkisen fiiliksen siitä, että hän ehkä oli kateellinen siitä, että mun lapsella on 2 äitiä ja niin kun, tai hän se asia ihmetytti, niin hän sai nyt sitten niin sille jollekin tunteelleen siinä vahvistuksen sen sijaan, että mä olisin alkanut täältä aikuisperspektiivistä sanota, että ei, kyllä sinulla on vain 1 isä, jotenkin hämmentyneenä siitä, että apua, että niin kun, jos mä nyt vahvistan sen, että hänellä on 5 isää, niin ei kai hänen niin kun äitinsä sitten luule, että mä ajattelen, että heillä on joku polyamorinen kuvio, jossa niin kun niitä isiä on oikeasti 5. Joka on aika kaukaa haettu ajatus ehkä tässä yhteydessä. Mutta niin kun, tämmöisiä pieniä kohtia, pieniä eleitä, joissa lapset testaa, kokeilee, saanko mä olla tällainen, hyväksytäänkö mut, jos mä oon tämmöinen, entä jos musta kasvaakin jotain muuta, entä jos mä haluaisinkin olla jotain tällaista, onko se ok? Niin näihin kohtiin, kun osaatte mahdollisimman lunkisti ja luontevasti ja silleen hyvällä reagoida, niin todennäköisimmin lapsista kasvaa niin turvallisia ihmisiä ja ne on turvassa siinä omassa. Sen verran sanon tässä kohtaa vielä, että se kehityskulku, mikä me nähdään, on se, että lapset, jotka ilmaisee sukupuolta jollain tavalla epänormatiivisesti varhaiskasvatuksessa tai siellä päiväkoti-iässä, niin koulu ikään kuin normalisoi heidät. Et se määrä, etenkin siis tytöillä se ei ole niin voimakas se kehitys, semmoinen tyttö, joka on poikatyttö, päiväkodissa niin voi jatkaa poikatyttönä olemista myös koulussa, mutta poikien kohdalla tämä normalisointikehitys on oikeasti radikaali. Että sellaiset pojat, jotka vaikka päiväkodissa vielä voi käyttää mekkoja tai niin kuin haluta leikkiä nukeilla tai leikkiä tyttöjen kanssa, niin sitten kun ne menee kouluun, niin sitten sieltä tulee se, niin kuin, että mä en halua enää pitkää tukkaa, mä haluan, että mun tukka leikataan, mä haluan poikavaatteet, mulle ei saa laittaa enää kynsilakkaa, mä haluan olla semmoinen niin kuin tavallinen poika. Ja se tulee tosi, tosi voimallisesti. Että sitten niin kuin jos katsotaan näitä prosentteja, niin vaikkapa jos 10% vanhemmista ilmaisee päiväkoti-ikäisenä, että niin kuin, et poikansa ilmentää jotenkin feminiinisiä piirteitä, niin kouluiässä se on niin 0,5% se luku. Ja se kertoo mun mielestä aika tylyä kieltä kyllä siitä, että miten koulumaailmassa se, niin kuin, se kaveripiirin asenteet ja se niin kuin ihmisen omat asenteet, niin miten ne elää ja miten ne vaikuttaa. Et mun kysymys teille on se, että miten koulumaailmastakin saisi yhtä turvallisen paikan kuin varhaiskasvatuksesta sellaisella tavalla, että siellä pystyisi ihmiset elämään ja tekemään ja olemaan sitä sukupuolta, mitä he on. Sun tehtäväs ammattilaisena sä voit tehdä 4 keskeistä asiaa sen lapsen hyväksi, joka tavalla tai toisella ilmentää sukupuolen moninaisuutta.
ensinnäkin sä voit auttaa vanhempia ymmärtämään ja hyväksymään sen lapsen tilanteen ja olla siinä niin kuin vanhempien tukena, että hei, tää on ihan ok, tää on ihan lunkia. Lapsi pärjää kyllä, tässä ryhmässä kaikki on ihan ok. Sä voit luoda semmoisen hyväksyvän ja turvallisen tilan, jossa se lapsi voi olla sitä, mitä se on, ja kaikki muutkin lapset voi olla sitä, mitä ne on. Hyvin usein näkyy, että jos yksi lapsi uskaltaa ensin olla jotain vähän muuta, niin sitten muutkin lapset yhtäkkiä niin kun löytää itsestään tosi monia erilaisia puolia. Ja sehän on niin kun upea asia ja rikkaus, jos siinä ryhmässä saadaan semmoinen fiilis kasaan. No, sitten kolmanneksi sä voit kutsua lasta sen toivomalla nimellä ja sijoittaa sen semmoiseen ryhmään, kun mihin se toivoo pääsevänsä. Eli mistä tuossa aiemminkin oli puhetta, jos Lennart haluaa olla Lennart ja pelata poikaan kanssa jalkapalloa ja te kutsutte häntä Julieteksi, koska hänen syntymätodistuksessaan niin lukee, niin todennäköisesti Lennartilla ei ole kauhean kivaa. Vaan että niin kun jos te vahvistatte sitä, että mitä hän haluaa olla siinä tilanteessa, ja sitten myös annatte tilaa silleen, että jos hän haluaa sitten muuttua jossain vaiheessa, niin sekin on ihan ok. Et jos hän haluaakin takaisin Julieteksi tai jos hän haluaa ryhtyä vaikka Emiliaksi, niin kaikki on fine. Hän saa olla just se, mikä hän on, ja se on ihan okei. Neljänneksi, te voitte antaa kaikille lapsille tilaisuuksia kokeilla just niitä asioita, mitkä niitä kiinnostaa sukupuolesta riippumatta. Ja myös rohkaista niitä kokeilemaan monia erilaisia asioita. Se luo tilaa paitsi niille lapsille, jotka ilmentää sukupuoltaan jotenkin erilaisilla tavoilla, niin myös ihan kaikille muillekin lapsille kokeilla, että mitkä on ne heidän rajat ja mitä he haluaa tehdä ja mistä he tykkää ja mistä he ei tykkää. Ja löytää siihen turvallisesti niitä omia tapoja olla sukupuolta ja olla ylipäänsä lapsia ja olla suhteessa myös toisiinsa ja elää elämäänsä. Jos te tässä kaikessa onnistutte, niin teillä on todella, todella hyvä meininki siellä teidän omassa ryhmässä ja omalla työpaikalla. Kiitos, kun jaksoitte kuunnella, ja palaamme asioihin.